Kiitos, että sain tulla tänään puhumaan tänne. Nyt näiden itseäni edeltäväni puheenvuorojen aikana, itse nyt mä tiedän olevani oikeassa paikassa. Mä oon Hanna Mansikka-Aho Turun ensi- ja turvakodista. Mä toimin yksikön vastaavana ja kriisi- ja väkivaltatyöntekijänä Pilarissa, joka auttaa lähisuhdeväkivallan osapuolia. Turvakotihan on auttanut, Turun turvakoti, mikä meidän yhdistykselle kuuluu, niin 70-luvun lopulta väkivaltaa, kokeneita, aikuisia ja lapsia. Ja sitten meidän avopalvelut on sit toiminut yli 20 vuotta tässä Turussa. Mä kerron ensin vähän siitä tosiaan, että mitä me tehdään Pilarissa. Eli me tarjotaan tämmöistä maksutonta, matalan kynnyksen palvelua aikuisille ja lapsille, jotka on lähisuhteissaan kokeneet tai käyttäneet väkivaltaa tai sen uhkaa. Me tehdään tämmöistä integroitua työtapaa, mikä tarkoittaa sitä, se tarkoittaa monta asiaa. Se tarkoittaa toisaalta sitä, että saman perheen ympärillä työskentelee useampia työntekijöitä, eli perheen jäsenillä on omat työntekijänsä, ja silloin me työryhmänä myöskin saadaan semmoinen kokonaiskuva muodostettua yhdessä perheen kanssa siitä, että miten se väkivaltailmiö perheessä näyttäytyy. Se tarkoittaa myöskin sitä, että me pystytään aika asiakaslähtöisesti lähtemään rakentamaan sitä työtä, mihin asiakas on sitä apua hakemassa. Ja tässä sitten taas me pystytään hyödyntämään erilaisia viitekehyksiä, työmenetelmiä ja integroimaan sitten myöskin niitä. Meillä on valmius auttaa kaikkia perheenjäseniä. Me voidaan työskennellä yksilönmuotoisesti, parinmuotoisesti, perhemuotoisesti. Ja toisaalta me vaikka aloitettaisiin työskentely koko perheen kanssa yhdessä, niin me voidaan sitten sen jälkeen tavata yksilötapaamisilla ja ehkä vanhempaa lasta yhdessä tai molempia vanhempia yhdessä. Eli hyvin monimuotoisesti työskennellään yhden perheen kanssa. Väkivalta on edelleen tämmöinen arkaluontoinen sosiaalinen ongelma, ja avun hakeminen on vaikeaa. Väkivaltaan, kun lähdetään hakemaan apua, niin häpeä on se yksi iso tekijä, joka estää sitä avun hakemista. Se, mikä tuli tässä aikaisemminkin jo esille, niin ihan se pelko siitä, toisaalta lastensuojelun pelko tai ylipäätään pelko siitä, että mitä tästä seuraa, mitä seuraamuksia on, jos mä haen apua väkivaltaan. Ja väkivallalle on tyypillistä myöskin tämmöinen tekojen rationalisointi tai sen tapahtumien tämmöinen järjellisen selityksen antaminen sille, mitä on tapahtunut. Ei pelkästään tekijän osalta, vaan myöskin kokeneen osalta. Eli ajan kuluessa tämä pyritään selittämään järjellä, miksi näin kävi. Ja silloin taas se avun hakeminen lykkääntyy. Sen takia me suhtaudutaan yhteydenottoihin hyvin ainutkertaisena. Eli kun me tiedetään, että kuinka vaikeaa on hakea apua, niin silloin ollaan rakennettu sitä niin, että tämä avun saaminen on myöskin semmoista helppoa ja vastaan tulevaa. Mutta niin, epäonnistutaanko me kaikki nyt kuitenkin vastuuotossa? Lasten osalta tämmöisiä nyt ihan tuoreita tai tuoreimmat viimeaikaiset, eli noin puolet lapsista kohtaa omissa lähisuhteissaan väkivaltaa, laiminlyöntiä. Varsinais-Suomen maakunnan hyvinvointikertomus, siellä todetaan, että kouluterveyskyselyn mukaan 8. ja 9. luokkien oppilaista 10% olisi kaivannut apua perheessään tapahtuneeseen väkivaltaan, mutta eivät olleet sitä kouluaikuisilta saaneet. Ja tuon Lastensuojelun keskusliiton tekemän selvityksen mukaan 41% vanhemmista kertoo ainakin joskus käyttäneensä kuritusväkivaltaa. Eli erityisesti lapset on vaarassa jäädä väkivaltaspesifin avun ulkopuolelle. Ja se me ollaan myös Pilarissa huomattu, että lasten saaminen avun piiriin on haasteellista. Sitä joutuu perustelemaan. Meidän nykyinen käytäntö painottaa aikuisille tarjottavaa työtä ja apua, mutta että myöskin lapsella on oltava mahdollisuus siihen oman väkivaltakokemuksen käsittelyyn. Vain siten sanoisin, että me voidaan katkaista tämä ylisukupolvisuus. Lapset ja perheväkivalta, eli silloin kun sieltä perheessä löytyy väkivaltaa jostain suhteesta, niin silloin sitä on aika hyvä lähteä etsimään
myös muistakin suhteista. Se on oikeastaan semmoinen hyvä työohje. Ja sosiaalipäivystyksen puheenvuoron aikana mulla tuli tässä just mieleen se, että täytyy vielä sanoa, että mitä varhaisemmassa vaiheessa me löydetään sitä väkivaltaa tai lievääkin henkistä väkivaltaa, kaltoinkohtelua, niin sitä paremmat keinot sen katkaisemiseen ja puuttumiseen on. Eli väkivalta tosiaan siellä perheessä, jos sitä on vaikka vain aikuisten välillä, niin se koskettaa kaikkia perheenjäseniä. Se vaikuttaa siihen perheen ilmapiiriin. Ja se on yksi lapseen kohdistuvan henkisen väkivallan muoto, tämä aikuisten välinen väkivalta, missä muodoissa sitä sitten ilmeneekään. Vaikka vanhemmat usein ajattelee, että lapset ei tiedä, ei näe, ei kuule, ei ole ollut paikalla, niin lapset on paljon tietoisempia siitä, mitä perheessä tapahtuu, kuin mitä me aikuiset osataan sit ajatellakaan. Ja silloin myöskin, kun lapsen lähisuhteessa on väkivaltaa, niin siinä on suuri riski myöskin, että lapseen itsensä kohdistuu kasvatuksellista väkivaltaa. Mä osa ainakin otti noita nelikenttiä tuolta. Eli siinä on tämmöinen Kannusta minut vahvaksi -hankkeen 2016 tehty tuommoinen työväline. Siinä toisella puolella on kasvatuksellisen väkivallan muotoja ja sitten toisella puolella sitten tämä vastavoima, eli kannustavan kasvatuksen nelikenttä. Ja kasvatuksellista väkivaltaa käytetään, tai sillä tarkoitetaan tämmöistä lapsen toiminnan ohjaamista kasvatuksen keinona. Eli käytetään siis väkivaltaa siihen lapsen toiminnan ohjaamiseen, käyttäytymisen säätelyyn, rankaisuun tai aikuisen auktoriteettiaseman ylläpitoon. Ja mä en sen enempää lähde nyt avaamaan sitä nelikenttää tai muuta, mutta semmoisena vinkkinä tähän tunnistamiseen, puheeksi ottamiseen, puuttumiseen, niin toi kirjan tärkein viesti, mikä löytyy tuolta kasvatakannustain.fi-sivulta, se on siellä nelikentän alalaidassa, toi osoite näkyvissä, että uskalla nähdä se lapsen tunnekokemus, kuulla lapsen viestiä, katsoa sinne lapsen käytöksen taakse. Ja kannustava kasvatus on semmoinen hyvä väkivallan vastavoima. Mut mikä voi estää sitten meitä ammattilaisina tunnistamasta ja puuttumasta? Mä jotenkin näkisin, että tässä on se ydin. Että mitä enemmän me pystytään ottamaan puheeksi, niin kaltoinkohtelun tunnistaminen, puheeksiotto helpottuu. Väkivalta on moniulotteinen, vaikeasti hahmotettavissa oleva ja katkaistavissa oleva ilmiö myöskin. Ja se vaatii meitä työntekijöinä myöskin. Se haastaa meitä itseämme, meidän moraalia, asenteita. Ja silloin tavallaan, jos sen pystyy tunnistamaan itsessään tämmöisenä ihmisyyteen kuuluvana osana omissa ajatuksissaan, puheissaan ja teoissaan, niin silloin se on myöskin luontevampaa ottaa puheeksi toisen kanssa. Työyhteisössä eri mielipiteet vaikuttaa yksittäiseen työntekijään ja hänen ajatteluun ja toimintaan. Eli se tavallaan se työyhteisössä käytävä keskustelu on myöskin aika olennaista. Yksimielisiä ollaan tämmöisestä ihan selkeästä silmin nähtävissä, todennettavissa olevista väkivallan teoista, fyysistä teoista. Mutta sitten kun mennään tämmöisiin vaikeammin havaittaviin kaltoinkohtelun muotoihin, niin mielipiteet jakautuu. Eli kun puhutaan henkisen väkivallan ja laiminlyönnin muodosta. Mutta sitten on myöskin tosi hyvä muistaa, että tämä nyt ei ole ehkä tarkoitus olla mitenkään syyllistävää, mutta sillä tavalla, että puhutaan myöskin rakenteellista väkivallasta. Eli toisaalta, jos me ohitetaan se, mitä lapsi kertoo, tai se jätetään ottamatta puheeksi, puuttumatta, laiminlyönti tai väkivalta, mitä me kuullaan tai ollaan tunnistamassa, niin tosiaan rakenteellista väkivallasta puhutaan silloin. Mutta ilmiötasolla. Perheissä väkivalta on usein vain osittain näkyvissä, ja sen takia se on se näkyvin osa, ja sen takia tosiaan on hyvä tutkia myöskin niitä muita suhteita. Ja
jotenkin mä vähän nostin tuohon tämmöisiä kysymyksiä siitä, että mitä jää näkemättä. Entä jos mä en voi sitä silmin havaita? Miten mä voin siihen puuttua tai ottaa sen puheeksi? Miten tavallaan ottaa puheeksi se, että lapsi tehdään näkymättömäksi tai vanhempi käyttää tämmöistä psykologista kontrollia lapseen? Entäs huoltoriidat? Ne on semmoinen, mikä saa aika monesti nousen kädet pystyyn, että nyt kuulostaa aika toraiselta pariskunnalta, mutta miten se vaikuttaa siihen lapseen, joka elää kahden kodin arkea? Mut auttamisen ydin on aika yksinkertainen. Se ei ole monimutkaista. Yleisimmät ensireaktiot on tästä puheeksi ottamisen vaikeudesta se, että en mä osaa. Mutta jos lähtee vaikka liikkeelle sieltä turvallisuudesta. Turvallisuudesta on helppoa puhua, turvallista puhua. Ja sen kautta ehkä sanottaa sitä, mitä väkivalta voi eri muodoissaan olla. Toinen on se kiire. Et mistä tavallaan löydän sen ajan, kun on tosi paljon asioita, mitä pitää yhdellä käynnillä mahduttaa. Niin tähän mä halusin nostaa tuon TYKSin kanssa aloitetun yhteistyön. He on käyttäneet tässä nyt sitten jo aikaisemmin näitä THL:n suoratin kysymyksiä naisten tautien potilaille Loimaansalon ja Vakka-Suomen aluesairaalassa ja TYKSissä. Ja heillä on ollut aikaisemmin tämmöinen yhteistyö, että ne on tänne psykologian ja sosiaalityön opetusklinikalle ohjanneet sit näitä väkivaltaa lähisuhteessaan kokeneita naisia. Mutta nyt toukokuussa aloitettiin sitten niin, että nämä potilaat, jotka vastaavat kyllä kahteen ensimmäiseen kysymykseen niin, ja antavat luvan yhteystietojen toimittamiseen pilariin, niin me otetaan sitten heihin yhteyttä. Mutta ykköskysymystä on muokattu siis näistä THL:n suoratin kysymyksistä vielä lisäämällä tuonne kohtaan, että tai oletko itse käyttänyt väkivaltaa. Tämä voi olla ainakin hyvä. Ja mä ajattelin jotenkin, että jos TYKSin kokoisessa organisaatiossa toimii kaiken kiireen keskellä, nämä keretään kysymään ja potilaan yhteystiedot toimittamaan eteenpäin, niin kyllä se toimii muuallakin. Uskoisin näin. Mutta kyseessä on tosiaan asiakasryhmä. Se vaatii meiltä työntekijöinä erityisen rohkeaa mieltä ja verkoston tukea. Mä tähän vähän poimin näitä, mitä tässä alueella toimii. Tosiaan turvakotipilari, rikosuhripäivystys, sieltä on mahdollisuus saada tukihenkilöä rikosprosessin ajaksi. Koski-hanke kriisikeskuksessa seksuaalista väkivaltaa kokeneille. Pro-tukipiste, sit jos puhutaan seksi- ja erotiikka-alan työntekijöistä ja mitä siihen sitten liittyy ihmiskauppaan. Nollalinja, valtakunnallinen numero, nettiturvakoti, apua väkivaltaan, chat. Ja tämä chat on auki joka päivä, pari tuntia kerrallaan. Sitten tällä alueella on MARAK-työryhmä, hyvänä rakenteena, lasta, joka mainittiinkin jo hyvänä rakenteena. Ja sitten vielä tosiaan on lähisuhde- ja seksuaaliväkivallan ehkäisytyöryhmät. Eli kyllä niitä tahoja on, jotka työskentelemme tämän asian parissa. Yksin ei tarvitse jäädä. Ja saa olla yhteydessä ammattilainenkin näihin tahoihin ja konsultoida. Vaikeimmin tunnistettavissa olevat nämä lasten kaltoinkohtelun muodot vaatii se monitoimijaisen arvioinnin, mutta se ei kuitenkaan yksinään takaa lapsen turvallisuutta. Et muutos tapahtuu asenteiden kautta, meidän aikuisten yhteistyön kautta. Et kyllä tämä on meidän kaikkien haaste. Kiitos. Odotatko Hanna siinä hetki nyt? Voitaisiin vähän vielä jatkaa. Meillä on hyvin tässä aikaa, niin nyt voitaisiin esimerkiksi Hannalle osoittaa kysymyksiä siellä. Moi. Mä voisin ihan oma kokemus kertoa tästä. Meillä oli viime syksyllä, tyttö harrastaa sellaista lajia, missä välillä tulee mustelmia. Hän oli viime syksyllä 3 kertaa koulussa mustan silmän takia. Minulle ei ilmoitettu tästä kertaatkaan tai kysytty, että mistä on kyse. Niin mä ajattelen, että tämä on just sellainen, että jos koulussa nähdään musta silmä ja vanhemmilta ei edes kysytä, niin miten oikeasti me saadaan kiinni nämä niinku väkivallat, mitkä on sitten vielä, tämä oli niin näkyvissä oleva
häneltäkään ei kysytty, että mistä on silmä musta tullut. Eli siellä niin kuin vastuu just, että kenelle se on ja todellakin sinne päiväkotiin ja kouluihin. Että rohkeasti, en mä olisi suuttunut, mä olen enemmän ehkä pettynyt todellakin, että ei otettu kysymykseen, että mistä tämä tullut. Kiitos. Joo, eli toisin sanoen voisin vähän pyörätä, että ei niihin fyysisiin näkyviin ruhjeisiin ja merkkeihinkään ole näköjään aina yksimielisesti helppo puuttua. Hyvä, olisiko muita kommentteja? Ei tule siitä. Oikeastaan haluaisin jatkaa tästä, mihin tulit. Jos kaikki muistamme vielä Vilja Erikan, joka kuoli väkivallan takia ja hänellä kysyttiin koulussa, mistä nämä mustelmat tulee ja otettiin yhteyttä isään, mutta sitten siinä siis niin kuin sä sanoit, niin tässä on niitä, ei ainoastaan rationalisointia, vaan myöskin valehtelua. Niin kuin, se on niin kuin tässä Vilja Erikan tapauksessa, että niin kuin ne tarinat, mistä se tuli, niin oli aina erilaisia. Mutta mä olisin halunnut kysyä, Outi, sinulta, joka luotsija koulutat, mikä on teidän niin kuin kokemus nyt tällä hetkellä koulujen, ikään kuin, missä mennään, miten he tätä tilannetta prosessoivat, että mitä tehdä, kun yhtäkkiä lapsella on musta silmä. Kiitos, Jukka. Me ollaan varmaan aika alkuvaiheessa, että luotseja on koulutettu nyt tämän vuoden loppuun mennessä vähän vajaa 200 kappaletta, ja niistä 2/3 on perheiden kanssa, lasten ja perheiden kanssa työskenteleviä, ja niistä ehkä sitten puolet koulun väkeä. Se on hirveän alullaan, mutta mä tiedän, että esimerkiksi Kaarinassa nyt on jo luotsit kouluttaneet koulun väkeä eteenpäin. Ja tämä on sitä, mitä sä Hanna sanoit, sitä asenne ja kulttuurin muutosta, että kuuluuko tämä meille. Ja väkivallan ehkäisytyö kuuluu kyllä kaikille. Hyvä, kiitos. Olisiko vielä muita yleisökommentteja? Anteeksi. Niin, onko muunlaisia kokemuksia koulumaailmasta? Täällä oli ainakin yksi yleisökysymys. Siellä tulossa. Joo, kiitos. Mä olen Mari Turjan, toimin työnohjaajana tuolla perhetyössä lastensuojelussa, en äsken esittäytynyt ollenkaan. Mä olisin halunnut kysyä liittyen tähän henkisen väkivallan puoleen, että kun me nyt ei nähdä mustaa silmää, niin minkälaista välineistöä ja oletteko kuinka pitkällä pystynyt kehittämään sitä? Sä puhuit hyvin tästä rakkaudettomuudesta, lapsen näkymättömäksi tekemisestä, pelkojen vähättelystä, niin onko teillä jotain semmoista, miten tarttua tämmöisiin asioihin? Kiitos. Tietysti siinä, että me aloitetaan, kun lapsen kanssa työskennellään, niin aloitetaan se työskentely vanhemman kanssa ja siinä vanhemman kanssa keskustellaan ja käydään läpi ja tosiaan tunnistetaan näitä eri väkivallan muotoja. Ja sitten tavallaan myöskin lähdetään, niin kun, se ehkä se syy, jolla meiltä apua haetaan, niin on yksi syy. Mutta tunnistamalla ja sitten myöskin pilkkomalla just esimerkiksi, mitä se henkinen väkivalta voi olla. Ja tavallaan kun me, niin kun, siinä on tietty tämmöinen psykoedukatiivinen työote. Eli tavallaan, että me kerrotaan, missä esimerkiksi, missä muodoissa sitä voi ilmetä, niin mun mielestä siinä kyllä vanhemmat pysähtyy aika lailla jo. Ei välttämättä sen ensimmäisen tapaamisen aikana. Se ensimmäinen tapaaminen on hyvin paljon sitä jotenkin se akuutin tilanteen kuvaamista, mutta sen työskentely edetessä. Ja me, vaikka lapsi ei osallistuisikaan työskentelyyn, niin jokaisen vanhemman kanssa me tehdään tätä vanhemmuustyötä silti. On näitä erilaisia niin kuin kasvatuksen malleja tai rakenteita vanhemmuuden miten sitä nyt voisi sanoa, vanhemmuuden tämmöisiä niin kuin kuvauksia. Mutta et jotenkin sieltä, että toisaalta mitä se väkivalta on eri muodoissaan, ja sitten myöskin just tämä kannustava kasvatus, sitä
käytetään tosi paljon. Et tavallaan. Ja monesti siellä kriisissä jotenkin sekin on aika ymmärrettävää, että kun vanhempi on itse siellä kriisin keskellä, niin silloin se lapsikin saattaa ruveta näyttäytymään jotenkin tahallaan ärsyttävänä tai jotenkin negatiivisessa valossa. Niin jo se tavallaan, että me lähdetään poimimaan sieltä ja sanottamaan ja tuomaan esille ja näkyväksi sitä, että miten mahtava lapsi on, niin avaa vanhemmankin silmät sinne lapsen ainutlaatuisuudelle ja sitä kautta nousee sitä motivaatiota myöskin siihen omaan muutokseen aikuisena, miten pidän huolta lapsen turvallisuudesta oman turvallisuuden lisäksi. Eli ei ole mitään niin kuin oikeastaan yhtä selvää, mutta sanoisin, että se sanottaminen, eri väkivallan muotojen sanottaminen, niin siihen pysähdytään aika hyvin ja tunnistetaan. Otatko mikrofoni? Vanhemmuuden roolikartta tuo näkyväksi myönteisiä asioita, kyllä. Joo. Siellä eturivissä. Joo, kiitos. Eli mä olen Anna-Mari Salmivalli Turulasta ja nuorten oikeuspsykiatrian yksiköstä. Ja tämä on mielenkiintoista nyt, kun tämä henkinen väkivalta nousi esille, niin en malta olla sanomatta, että sehän on nykyään jo sellainen asia, mistä voisi seurata rikosoikeudellisia seuraamuksia, koska rikoslaissahan pahoinpitely on määritelty sillä tavalla, että joka fyysistä väkivaltaa käyttäen tai sitä käyttämättä niin vahingoittaa toisen terveyttä. Eli periaatteessa vanhemmat voisi saada rikosoikeudelliseen vastuuseen ihan niin kuin henkisestäkin väkivallasta, mutta se on käytännössä osoittautunut hyvin vaikeaksi, koska siinä pitäisi sitten pystyä näyttämään, että tämän lapsen tai siis henkisen väkivallan kohteen niin terveys on vahingoittunut ja että sitten on myös syy-seuraussuhde tähän henkiseen väkivaltaan. Eli syyttäjät ei ole kauhean halukkaita ollut näitä juttuja viemään, vaikka me välillä ollaan yritetty tarjota, että kannattaisi yrittää syyttää myös henkisestä väkivallasta tai pelkästään henkisestä väkivallasta, jos niin kuin fyysisen väkivallan tavallaan tapahtuminen ei ole varmistunut. Hienoa. Kiva kuulla, että olette yrittäneet viedä eteenpäin. Se rohkaisee meitä muitakin sitten siihen. Ja olisiko vielä yleisössä jotakin mielessä, mitä haluaisitte kysyä? Ok. Kiitos Hanna. Ja tässä tosiaan